tästä joo. Tapahtui viime jaksoissa. Te olette niin ihania kaikki, mä haluan olla fruittari! Kari, me tehdään susta fruittari. Kaljufruittari! Aivan impossible! Siis ethän sä voikaa sietää kaljui. Talee! Mikä sun on sähän ihan tärisee? Ei mitään. Älä nyt hei. Moi Raksu! No moi Kari! Mitäs sä täällä imeskelet? No imeskelen bissistä, eiku siis bissi! Mustaa pötköä! Ai voi. Missä ole on? En mä tiiä. Varmaan parturissa. Ei sen tarvi. Sillä on varmaan karvaan lähtöä. Voi olla. On se kyllä semmonen. On se kyllä. Tiiäks mitä? Mä kävin eilen H&M:s. Enkä löytänyt yhtään mitään. Tiiäks mitä? Mä löysin aivan järkyttävän fantsun paidan. Ihan tosi. Ensin mä olin et mitä? Sitten ne oli et joo. Mä olin et ei. Ihan tosi. Silti ne oli et joo. Eikä. Oikeesti. Ostiks sen paidan? No voi perse. En. No ostit kumminkin. No ei ollut yhtään rahaa. Eikä elektronina voi ottaa luotolle. Voi vitsi, kaikki on mennyt taas lahtaan. Ihan päin vittu. Ai moi, moi sälee. Kauheeta. Sale! Vaikka sä oot meidän ihkuraksupoksu, niin et sä vois silti heitellä meidän geelejä. Ja rakkoja. Niin just teidän geeleihin, en mä voi niinku enää käyttää, kun ei mulla ole lettiä. Mutta sale! Ei sulla mitään hätää, sä voit silti laittaa näitä sivuja tälleen vähän hoksutella ja laittaa tälleen näin. Pistää hulmuaan. Noi. No salee, älä nyt oo tommonen teini-angsti. Kyllähän niitä nyt on monia kaljui-fruittareit. Esimerkiksi Sauli ja sää ja sale ja... Ja sää. Nee. Ja sää. Niin. Joo. Siis Pantsu. Todellakin. Sale, mieti jos sä ja Kari teki sitten bandin. Se olis Kari ja Karvaton. Ai. Vittu. Mutta tämähän on ihan kätevä, kato. Tästäkin voi teilata vaikka itteensä. Tälleen näin. Laitetaan. Sitä näkkiä takaisin päähän. Ei se toimi. Joo, ei kyllä toimi. Ei pysty. Oi että. Ai. Mutta ihan kivat nää on kyllä täällä näin. Älä viitti. Mut Sale, älä oo mä siis. Kyllä näistä saa vaikka mitä aikaiseksi vielä. Kato, hurlum hei. Tämmösiä kivoja kiukkuroita. Sä oot mun Pelle Hermanni. Tai hullu professori tai jokin tämmönen. Sale, hei. VR, meillä on kuipa WC. Sale taisi lähtee vessaan. Missä Sale on? Missä Sale on? Menikö se? Se meni kyllä varmaan Lady Gagalle. Mut se on olla aika kauan siellä vessassa. Pitäisikö meillä oikein kattoo? Mennään ettiin Sale. Noni, let's go. Sale! Ei se ollut siellä. Missä se on? Sale! Vittu ei oo tuomakaan. Sale! Sale! Eiku siis, Sale! Ei se oo täällä! Missä Sale on? Sale! Sale! Ei se oo täällä. Hei Kari. No? Haluatko ruskeita munaa? Mä en voi syödä. Mä oon muna-allergikko. Vai ootko? Eteenpäin. Missä Sale on? Sale! Sale! Missä Sale on? Mä en tiedä. Soita hootamaan. Selvä. Hootan pick a dial. Moi! Onks Sale siellä? Ei oo! Missä se on? Mutta mikäs tämä random lappuinen tässä sattumoisin minun kädessäni on? Jospa keksisin mä Salin olinpaikan sieltä! Luetaan! Sale! Hmm.
Voi Sale, minkä tein? Miks sun Sale piti tehdä tää? No, siinä ne mun liuset sitten lepää. Niin. Mutta kyllä sä oot silti fruittari. Susa on enemmän fruittari kuin meissä kahdesta yhteen. Sä oot vähän niinku kaljuseellä. Kiitos, mä oon niin otettu. Hei pojat, mulla on kuule teille kerrottavaa. Mä oon hetero. Holla! Siis, kyllähän mekin on heteroita ollaan. Todellakin. Mitä sä oikein luulit? Siis ha? Siis luuliks sä oikeesti, että mä ja Raksu ollaan niinku... En! No vai hupsuu. Senkin hupsuu. Ei totta kai me nyt no, ollaan totta kai ihan, siis kyllä sä nyt meidät. Hän nyt Kari ja mä. Nyt? Voi Sale, senkin hupsuu. Mut hei, tiiäks mihin nyt mennään? Hootam mä! No totta kai me mennään! Uuska olohuivi! Sveja pipoo ja vähän lakkaa!